Escape Room eli pakohuonepeli on jännittävä 50 minuutin mittainen seikkailu 1-8 pelaajalle. Pakohuoneessa pelaaminen on kun pääsisi itse jännittävän elokuvan päähenkilöksi tai ongelman ratkaisua vaativan videopelin hahmoksi. Pelaajat suljetaan pelin ajaksi huoneeseen, jonka lavasteet, rekvisiitat, äänimaailmat ja visuaaliset tehosteet luovat todentuntoisen ja käsin kosketeltavan ympäristön, joka imaisee pelaajan eläytymään mukaan juoneen. Pelin hoitaja esittelee pelaajille pakohuoneen tarinan, kertoo pelin tavoitteen ja päästää tiimin pelitilaan. Peli alkaa ajastimen käynnistyessä. Huoneessa etsitään johtolankoja, avaimia, työkaluja ja muita etenemistä tarvittavia esineitä, mietitään niiden merkityksiä, murretaan koodeja ja koitetaan ratkoa eteen tulevat esteet järjen ja näppäryyden avulla. Jos kaikki pulmat saadaan ratkaistua pelejään sisällä, pelaajat voittavat. Pakohuone sopii monenlaisille pelaajatiimeille. Pakohuone on jännittävä erikoinen syntymäpäivä yllätys tai ohjelmanumero polttari porukalle, ryhmäyttävä ja tiimityötä harjaannuttava kokemus työyhteisöille sekä tietysti hauska ja adrenaliinit hyrräämään laittava haaste pakohuone ja muiden pelien harrastajille. Pakohuone on mieleenpainuva kokemus kelle tahansa.